olen etänä. Kun mä tulin Suomeen, siinä ei ollut rasismia, mutta 2014-2015 jälkeen siinä tuli vähän, mä en tiedä jostain susta. Kerran kävi, että serkun kanssa olit ihan henkälämässä kampis, niin joku tuli sieltä huutaa neegeriksi. Siinä vaiheessa tuli vartijat, että siis nauratava juttu oli, että vartija sanoi, että meille menkää kotiin. Se tuntui ihan torkealta, mä en tiedä, se vaan vaikea selittää sen tuntemus. Mä suuttuin. Mä haluan vaan ilmoittaa sille, joka huutaa rasismia. Me ollaan sama, siis me ollaan ihmisiä, se ei ole varista kiinni. Suomessa on tapahtunut huolestuttava käänne ihmisoikeuksien kunnioittamisessa. Ihmisoikeudet kuuluvat kaikille. Ihmisoikeusliiton kuukausilahjoittajana tuet työtä oikeudenmukaisen Suomen puolesta.